Mun TV:n yöruokaa esittäytyy tällä kertaa Teerenpelin ravintolasta Kampista. Tuo After Work Before Hangover -mekka, joka tänne on panimoineen pamahtanut, tarjoaa myöskin jonninlaisen ruokalistan. Ja sitä kanssa me lähtee tänään maistelemaan joku. Mennään katsomaan, kuka se joku on. Onks nälkä? On nälkä kuitenkin. Köyhä Sibelius Akatemian opiskelija. No, ehkä se elää viulun soitolla. Morjes. Onks nälkä? Okei, ei sitten. Se on tämmönen alamäki. Nuo suorastaan luisuu mua kohti nää ihmiset. Onks nälkä? Ei oo. Ah, morjes. Onks nälkä? Kiitos. Aivan. Moro. Onks nälkä? Onks nälkä? Kiitos, ei oo, kyllä tällä hetkellä. Moro! Ei sun nälkä oo! Joo, kyllä se epätoivo täältä tulee. Aika vilu tulee myös. Moro! Onks nälkä? On. Onko? On vähän yöruokaa lähtis syömään Teerenpeliin. Lähdetkö mukaan? Lähden. Onko näin? Totta kai. Noni, kato! Totta kai! Se oli helppoa. Sit me mennään. Niin, morjesta. Morjes, mä oon Juho. Moro, Hamada. Morjes, Juho. Henna-Mari. Moi. Me tilattiinkin jo tuolla tiskillä. Mitäs teille tuli ja oliks jotain syytä, miksi? Mä otin chicken toastin ja pestolevikkeellä. Kuulosti hyvältä. Ja kuulostaa aika semmoselta, joo, semmoselta iltapalalta ja perusbaariruoalta. Joo. Ja mites sitten sulle tuli? Kana CSR-salaatti, että ihan tommonen turvallinen valinta. No, se on kyllä klassikko, munkin vanha suosikki. Ja kun vieraat meni toinen toasti ja toinen salaatti, niin mulle jäi tää keskisivu, missä oli tällaisia näiden omia hauskan sanaleikin sisältäviä tepaslautasia, eli Teerenpelin tapaksia. Ja mä otin niistä ton lämpimän version, jossa on jos jotakin, kunhan se tuolta pölähtää, niin sitten me voidaan käydä. Tämän lisäksi juomapuolesta varmaan mainittakoon tämä mun neljän suora, jossa on siis tämän panimoravintolan itse panemia oluita. Erilaisia 4 kappaletta saa valita hanasta ja näin ollen tutustua vähän useampaan kerralla. Eli tämä kyseinen olut on pantu tässä ravintolassa tuossa ihan muutaman metrin päässä, joten ei muuta kuin kurnimaan ja odottelemaan sitä, että kohta tulisi tepasta, tepastelisi pöytään. Sieltä saapui tepasteli ruuat pöytään. Ensimmäisenä otamme kommenttia vastapuolelta pöytää. Saiko sitä, mitä tilasi? Joo, näyttää tosi hyvältä, että odotin just tällaista. Joo. Mites, näyttääkö se paljolta vai vähältä? No en mä ehkä tätä ihan kaikkea jaksa syödä, että on tosi aika paljon. Niin, eli ihan reilulta annokselta hintaansa. Mites sitten tää toast? Hyvältä näyttää, isommalta kuin mitä odotin. Alrighty, kyllä siinä on siis perusasiat kohdallaan. Siinä on juustoa, kanaa ja pestoa. Niin. Ja mulle tuli jos jonkinlaista. Siinä on perunaa, sipulirengasta, jalopeenoja, lihapullia, kanavartaita ja 2 erilaista dippiä. Ja ton oluenkaan tää on varmaan aika hyvää. Joten ei kai muuta kuin hyvää ruokahalua sille puolelle pöytään, niin ruvetaan veivaamaan. Sinne hävisi ruokapuoli, juomapuolta vielä hivenen on. Mites sulla meni koko toasti, oliko se hyvää? Joo, se oli hyvä. Maut tuli hyvin esille ja leipä oli tuoretta Eihän se ollut vetinen, se on mun tärkeä kysymys. Silloin joskus kun mä oon syönyt toasteja, niin ne on sisältä niinku liian. Ei ollut yhtään vetinen, se oli itse asiassa rapea se leipä ja suosittelen. Siltä sen kuuluukin tuntua. Miten sitten tämä salaatti, oliko siinä rapeus kohdallaan? Siis oli hyvä, rapeudesta joo.
sen verran rapeata kuin salaatti voi olla. Okei. Okay. Oliko se sitä, mitä tavallaan odotit? Oliko se oli siis joo. Hyvää? Tosi hyvää, joo. Yes. Sitten kysymyksenä on sellainen, että missä tilanteessa tai minkälaisessa seurassa te tulisitte Teerenpeliin ruualle? No. Ehkä leffan jälkeen nälkäisenä. Miksei, tää on tosi hyvällä paikkaa leffateattereiden vieressä. Ja sitten kysytään vielä ratkaiseva kysymys, joka on se, että minkälaisen kouluarvosanan te antaisitte Teerenpelin yöruokapotentiaalille? 8,5. No, 9-. 8,5 ja 9-. Hyvät arviot sai Teerenpeli. Kiitos käynnistä Teerenpelissä syömässä ja Muun TV:n yöruuassa. No niin, Teerenpelin Teeren Deli yöruokamenuuta on käyty kokeilemassa. Ja kyllähän sitä sietää kehua. Teerenpeli on hatunnoston arvoinen yritys, jonka olutvalikoima, itse pantuja oluita, on aika lailla vaikuttava nykyään. Samoin he tekevät myös itse viskiä. Ja tämä Teeren Deli lista sopi erittäin hyvin olutravintolaan. Uppo paistettu, rasva, suola, se sopii oluenkaan kyllä aivan. Ne on pyhä liitto ja sitä sietää kehua. Hintataso, salaatit 8,80. Se mun tepaslautanen lämmin versio oli 12€ ja kylmä oli 9€. Ja sit toastit oli 7€. Joten siihen muutama olut. Ai että, tää 4 suora, minkä mä otin, oli hyvä tapa tutustua muutamiin oluisiin kerralla. Ja siinähän oli siis 2 tuoppia tavallaan. Ajatellaan hetki sitä. Ajatellaan hetki hyvää olutta. Kuvitellaan siihen hyvä suolainen ruoka. Te kaikki voitte käydä kokeilemassa sitä täällä, sillä aukioloa tämä ravintola tarjoaa sunnuntaina aina 10:30, viikolla 12:30 ja viikonloppuna 13:30. Ja nämä ovat siis keittiön aukioloa. Muutoin vielä siitä on tunti siihen, kun sulakkeet palaa ja valomerkki räpsyy. Tämä oli tässä. Hyvää olutta, hyvää yötä ja hyvää ruokaa. We'll be right back.